Me ollaan ihan tavallisia. Ja sitten aika yrittelijäkin. Kökkähenki on aika vahva kuitenkin, että saadaan polttopuut tehty ja ranta tehty ja niitetty ja näin, kun on tarvetta. Se on tällainen yhteinen piste, mihin tulla sitten veden ääreen ja käydä uimassa tai muuten vain viettää aikaa. Ja talvellakin täällä on hevosjalostusyhdistys pitää jääravia ja sitten on avantouintia. Ladut menee tuolla jäällä. Järviä voi käyttää tosi monella vaiheessa. Meillä on tosiaan lähdetty kunnostamaan ihan noita rakennuksia ja sitten tätä järviä. Ja toiminta on tosiaan pyritty tässä järven ympäristössä pitämään. Vene on sellainen, että pääsee vähän oikein veteenkin liikkumaan veneessä. Ja näkee sitten nämä rannat vähän eri puolelta. Ja vähän tekemistä, joka nyt ei maksa mitään erikseen, vaan voi koko perheen voimin vaikka nauttia sitten luonnosta, jos näin. Se on ollut mun mielestä aika monta vuotta. Se ei ole kyläyhdistyksen yksinomaan järjestämä tapahtuma. Se on nyt tosin yhdistetty yleinen rantatapahtuma ja honkikisat. Valehtelukisat on nuorisoseura, ne on täällä. Suomen mestaruuskisat on ollut 25 vuotta ehkä. Ja sitten täällä on valtavan voimakasta nuorisoseuralla on se näytelmätoiminta. Ranta on auki kaikille ja tosiaan vene on kaikille käytössä ja sama tämä kota, mikä on täällä, niin se on aina auki ja voi grillata makkaraa, tuoda eväät mukaan ja siellä syödä. Kari Neini tuolta järven toisesta päästä on kutonut alusta lähtien niitä sukkia. Ja siinä tosiaan lukoon varres, että Ylikylä ja tytöille annetaan joko punaisia tai vaaleanpunaisia, pojille sinisiä. Se on perinne, se ei ole hirveän pitkään ollut, mutta varmasti siitä tosiaan lähti, että kun lapsia syntyy aina entistä vähemmän ja me halutaan niin kuin muistaa niitä ja samalla sitouttaa kylähän ja tutustua. Sittenhän meillä on niitä tauluja, joita tuo Autio Hilkka tuolta kylän tuolta reunasta on maalannut ja niin niitä annetaan sitten kylään niin kuin muuttaneille. Joo, toivoisin, että tulevat rannalle omalla ajallaan joskus käymään. Sekin on, että usein kun on kantatie tässä, niin lujalla mennään ohitse ja vähän unohtaa, että tämäkin paikka on olemassa. Niin. Ja ehdottomasti mukaan toimintaan. Se on tosi kivaa tehdä yhdessä. Ja tutustuu ihmisiin, niihin uusiin kyläläisiin ja he tutustuu vanhoihin. Että se on tavallaan väylä päästä niin kuin kylään kiinni. Rohkeasti vaan ihan vaan päiväkäynnille, jos haluaa pienemmän retken tehdä. Sitä olisi mukava tutustua muihinkin kyliin ja niihin heidän aktiivisiin ihmisiin. Ehkä saada sieltä uusia ideoita, vaihtaa ideoita.